niin toisin sanoen kysymys kuuluu, että mikä ala tähän liittyen nyt tähän jatkosodan loppumiseen, niin olisi pitänyt tulla ehkä voimakkaammin esiin myöskin julkisessa lehdistössä Suomessa? No ensinnäkin se, että se pitäisi sijoittaa toisen maailmansodan kokonaisuuteen, missä Suomi silloin eli. Ja oma lähtökohtani on ollut paljon se, että Suomi ei suinkaan ollut missään yksinään jossakin erillissodassa Neuvostoliittoa vastaan, vaan yhtenä osapuolena toisessa maailmansodassa, jossa kuoli noin 60 miljoonaa ihmistä, siis sodan johdosta, eri syystä. Siihen osallistui noin 1 000 miljoonaa ihmistä tavalla tai toisella sotaan, joko sotilaina tai sitten niissä maissa, jotka suoranaisesti olivat sodassa. Siis nämä on valtavia lukuja. Ja vielä, jos ajatellaan sitä, että Suomi selviytyi syyskuussa 1944 sodasta irti, niin se tapahtui yli puoli vuotta aikaisemmin, kun Keski-Euroopassa sota päättyi. Sehän päättyi toukokuun alussa Saksan antautumiseen. Niin mitkä olivat ne syyt, miten ja miksi Suomi pääsi kuitenkin tuossa vaiheessa juuri irti sodasta? Se oli hyvin vaivalloinen tapahtumaketju. Siinä oli paljon erimielisyyksiä, paljon riskejä. Tiedettiin ilman muuta, että tulevaisuus on epävarma. Hallituksen piirissä sitä luonnehdettiin sanoilla hyppy tuntemattomaan. Mutta erityisesti marsakka Mannerheim, joka oli kohonnut tasavallan presidentin asemaan, sen lisäksi, että oli puolustusvoimien ylipäällikkö elokuun alussa, ja hänen lähimmät apulainsa, kuten jalkaväen kenraali Heiriks, olivat vahvasti sitä mieltä, että Suomen on nyt ehdottomasti päästävä irti sodasta, koska sen jatkaminen epämääräiseen tulevaisuuteen ei olisi missään tapauksessa tuottanut parempia rauhanehtoja, vaan olisi ollut vaara nimenomaan sisäisestä taistelusta, siis suoraan sanoen sisällissodasta. Koska mielialat oli niin jakautuneita maassa sillä hetkellä, että suuri osa kansaa ei olisi hyväksynyt enää sodan jatkamista. Toisaalta oli suuri osa niin saksalaismielistä edelleen, että ei hyväksyneet Saksan rinnalta irtoamista. Pidettiin sitä petoksena aseveljiä kohteen. Mä mainitsen nämä vaan eräänä lähtökohtana siihen, kuinka vaikeasta tilanteesta oli silloin kysymys. Suomen sotatappiot, noin 90 000 kuollutta sodan johdosta, suuri osa rintamalla kaatuneita, pommituksessa kuolleita, tai sitten ihan suoraan sotaan liittyvistä syistä, ja noin 200-300 000 haavoittunutta, jotka edelleen potivat niitä vaivoja, niin se oli iso luku. Rintamalta kotiutettiin syksyllä 1944 noin 500 000 sotilasta. Se on valtava määrä verrattuna Suomen väkilukuun, joka oli silloin noin 3,5 miljoonaa ihmistä. Niin nämä olivat ilman muuta järisyttäviä tapahtumia, mutta siitä huolimatta väitän, että Suomen irtautuminen sodasta silloin syyskuussa 70 vuotta sitten tapahtui paljon edullisimmissa oloissa kuin Keski-Euroopassa, jossa vielä sodan jälkeen sisäisissä selvittelyissä Saksassa, Puolassa, Tšekkoslovakiassa, Jugoslaviassa, puhumattakaan Ukrainasta, Valko-Venäjästä, niistä alueista, niin siellä arvioidaan kuolleen noin miljoona ihmistä, siis sisäisissä taisteluissa sodan jo päätyttyä. Niin siihen nähden Suomen sisäpoliittinen eheytyminen oli hämmästyttävän nopeaa, niin että pystyttiin jo seuraavan maaliskuun aikana, siis 45 maaliskuussa järjestämään eduskuntavaalit, joissa tuli hyvin optimaalinen tulos, eli voimasuhteet vasemmisto ja oikeisto välillä asettuivat tasan puolet ja puolet.
kun vaarana oli se, että olisi tapahtunut sisäisiä vallankaappausyrityksiä, ja monet olivat sitä mieltä, että saattaa hyvin seurata uusi sisällissota. Tähän vaikutti tietysti kaksi valtiojohtajaa merkittävästi, eli Mannerheim ja sitten Paasikivi, joka kohosi pääministeriksi ja Mannerheimin luottomieheksi politiikan johtajana, kun Mannerheim oli jo 77 vuotta ja väsynyt, sairasteli, ei hän enää halunnut sisäpolitiikkaan puuttua. Niin tästä tilanteesta selvittiin loppujen lopuksi sitten muutamassa vuodessa kohtalaisen hyvin rauhanomaisiin oloihin. Ja yhtenä tärkeänä tekijänä oli siinä se, että kuitenkin Suomessa vallitsi suhteellisen suuri yksimielisyys siitä, että mitä tässä tilanteessa on tehtävä. Sitä ei ollut monessa muussa maassa lainkaan, vaan siellä taisteltiin todella rajusti vallasta. Ja toisaalta Suomen ja Neuvostoliiton suhteet onnistuttiin sikäli vakiinnuttamaan nopeasti, että erityisesti Neuvostoliiton johdolle, ennen kaikkea Stalinille, oli tärkeää saada Suomesta nopeasti sotakorvauksia. Neuvostoliittohan oli kärsinyt valtavat tappiot sodassa. No, arvioidaan tänä päivänä, että noin 25 miljoonaa Neuvostoliiton kansalaista kuoli sodan johdosta. Koko Länsi-Venäjä, Ukraina ja Valko-Venäjä oli käytännössä katsoen tuhottuja. Moskovasta ja Volgasta länteenpäin. Siellä oli kaksi suurvalta-armeijaa ottanut yhteen noin 2-3 vuoden ajan ja aina yli mennessään tuhonneet paikkakunnat melko perusteellisesti. Laajat alueet oli partisaanisodan piirissä, sitten oli lisäksi juutalaisten tuhot ja muut tunnetut asiat, niin ne alueet oli niin raunioina, että siinä vaiheessa Stalin kehotti suomalaisia kommunisteja olemaan tekemättä mitään, joka estää sotakorvauksien saamisen. Se oli aika tärkeä juttu. Sitähän ei täällä tiedetty, mutta nykyisin se tiedetään ja myöhemmin on saatu selville. Että hän antoi jyrkän käskyn, että älkää suunnitelko mitään vallankaappausyrityksiä, ryhtykää jälleenrakennukseen ja toimikaa hallituksessa yhteistyössä muiden kanssa. Meille on tärkeintä saada nyt Suomesta sotakorvauksia ja rauhoittaa Suomi ystävälliseksi naapurimaaksi. Me emme halua mitään selkkauksia Suomeen. Nämä on aika mielenkiintoisia lähtökohtia tälle sodan jälkeiselle tilanteelle. Voidaan tavallaan puhua välirauhan ihmeestä. Ehdottomasti voidaan, koska jos ajatellaan sitä tilannetta syyskuussa 70 vuotta sitten, niin ei silloin kukaan edes vahingossa vitsailu, että Suomi olisi jotenkin voitolle päässyt sodassa, vaan tappio oli käsin kosketeltava. Mannerheim itse sanoi Paasikivelle, joka kirjoitti tämän päiväkirjaan, että tämä aselepo ja välirauhan sopimus merkitsee käytännössä antautumista, koska meillä on nyt Neuvostoliiton tukikohta Helsingin kupeessa, tykinkantaman päässä. Helsingissä käyttää lopullista valtaa liittoutuneiden valvontakomissio. Meidän on vain sopeuduttava tähän tilanteeseen ja yritettävä päästä sitä nopeasti pois. Eli kyllä näin kovat lähtökohdat oli. Eivät ihmiset olisi lähteneet sellaisiin hankkeisiin kuin asekätkentä, taikka tiedusteluaineiston siirto Ruotsiin Stella Polaris-operaation merkeissä, jos ei olisi pelätty ihan tosissaan, että tästä seuraa Suomen miehitys. Mutta silloinhan he eivät voineet tietää myöskään niitä Moskovan ajatuksia, josta juuri kerroin, että siellä oli paljon tärkeämpää rauhoittaa Suomi, saada siitä hyvä naapurimaa ja sotakorvaukset käyntiin, kuin pitää Suomea jatkuvana rettelöpaikkana ja selkkauksien pesänä. Mutta silloinhan
niin kommunistit oli niin, joo, nehän yritti koko ajan sitä levottomuutta. Siis kadullahan oli levotonta, toreillakin oli levotonta, mutta sehän pysyi hallinnassa juuri sen takia, että siitä ei tullut Neuvostoliiton kannattamaan organisoittua toimintaa. Joo, totta kai, kun ihmiset oli ollut vuosikaudet vankilassa ja kommunistipuolue kielletty, niin totta kai myös hallituksen piirissä pelättiin koko ajan, että ne tekevät ihan todellisen kapinan. Mutta mitään tällaista ei sitten loppujen lopuksi tullut, koska siinä oli juuri nämä vaikuttavat asiat. Mutta mä en tiedä, onko se kirjoittanut tuosta, että kuka ja miksi esimerkiksi kiellettiin näitä lauluja ja musiikkia, kun ei saanut soittaa. Mä oon ollut putkassa sen takia, että mä oon laulanut kuulosti pyhän valan kavereitteni kanssa. Siis sodan loppuvaiheessa jo päämaja ja hallitus kielsivät siis propagandalta sellaiset kaikki entiset, voisi sanoa suunsuomihenkiset ja ryssittelyaineistot, kirjoitukset, lausut. Ei, mutta mä puhun sitä, että se alkoi jo sodan aikana, koska nähtiin, että ei tällä linjalla ole järkevää edetä. Sodan jälkeen se oli vapaaehtoista, siis sehän osittain liittyi välirauhan sopimukseen, jossa kiellettiin kaikki, niin kuin siinä määritettiin, fasistiset tai hitleriläismieliset yhdistykset, mutta myöskin kiellettiin liittoutuneiden vastainen propaganda. Ja sellaiseksi määritettiin helposti mikä tahansa, voisi sanoa, sodan aikaisten asioiden esille nostaminen sillä hetkellä. Ja se oli liittoutuneiden, siis Neuvostoliiton, Yhdysvaltojen ja Ison-Britannian ennen kaikkea yhteinen päätös kaikilta saksalaisilta, kaikilta Saksan liittolaismailta ja muilta kiellettiin tällaiset pienetkin vihjeet. Kannattaa ottaa huomioon sellainenkin seikka, että Suomessahan ei enää ole ollut pitkään aikaan kielletty mitään tällaisia asioita, siis suoranaisesti. Mutta tänä päivänäkin on esimerkiksi Saksassa ja Itävallassa laki, jossa seuraa vankilatuomio siitä, jos julkisesti esittää natsitunnuksia tai esittää kansallissosialismia ihannoivia mielipiteitä tai lausuntoja, taikka väheksyy juutalaisten tuhoa, taikka kieltää sen. Niin se on siellä rikoslainalainen asia. Suomessahan ei enää ole pitkään aikaa ollut mitään tämmöisiä määräyksiä. Mutta tuossa, herra professori, meiltä kiellettiin näitä asioita, joista mainitsit, niin nehän vain hallinnollisesti kiellettiin. Eihän niistä säädetty kuitenkaan mitään lakia, rangaistusmäärä. Joo, siis se kiellettiin hallinnollisesti tietyt yhdistykset, mutta olihan siinä laissa, tai siis välirauhan sopimushan eduskunnan päätöksellä määrättiin laiksi. Joo. Siis sitä piti lain voimalla noudattaa, niin olihan siellä juuri tämä liittoutuneiden vastaisen propagandan kielto. Siis miten siellä nyt tulkitaan sitten. Niin siis se oli tämmöinen yleistoteamus. Mutta ei niistä säädetty mitään sen kummempia, vaan se tapahtui hallinnon aloittain, siis tällaisena omana, sanottuna itsesensuurina, niin että tällaiset, voisi sanoa, sotapropagandaan tai vastaavaa viittaavat kirjat poistettiin kirjastoista ja myynnistä ja kaikkea tällaista. Ja tätä jatkui noin 10 vuotta. Ne oli hallinnollisia päätöksiä, siis eri aloilla. Ja on ihan selvää, että vastaavasti tällaiset niin kuin sodan aikaiset tunnukset, joita nyt olisi voinut ajatella Suomessakin, että olisi edelleen viljelty iskulauseita, niin jokainenhan ymmärsi, ettei niitä kannata nyt tässä. Mutta mä en tätä niin kuin pitäisi sinänsä minä kovin järisyttävänä asiana. Näin tehtiin joka maassa ihan samalla lailla samoista syistä. Ja kuten tuossa tuli esille, niin vielä 70 vuoden jälkeenkin on olemassa Euroopan unionin jäsenmaita, joissa on jyrkästi lailla kielletty kaikenlainen, voisi sanoa, natsimielinen propaganda missään muodossa.
mutta myöskin muiden valtioiden päämiesten loukkaaminen, niin se on myöskin julistettu. No se kuuluu taas sivistyneisiin tapoihin. Niin kuin Paasikivi sanoi monta kertaa, että hän noudattaa Otto von Bismarckin lakia, että hän ei pidä siitä, että tuota, lehdistö tyhmällä kirjoittelullaan särkee ikkunoita, joita sitten valtionjohdon pitää ruveta paikkailemaan. Että hän vetoaa vakavasti päätoimittajiin ja näin tehtiin myöskin, että itse tajuavat tämän tilanteen. Ja näin on Saksassa vielä tänä päivänä, mutta siellä se on säädetty. Siellä se on laki Suomessa. Se oli tällainen, voisi sanoa niin kuin viittaus siihen, että pitää noudattaa sivistyneitä tapoja. Niin, mutta esimerkiksi Lottajärjestön lakkauttaminen, niin sehän oli meidän kommunistien pyynnöstä tehty. He esittelivät, että venäläisille, ja, että se on fasistinen järjestö, mitä se suinkaan ei ollut. Jäsenistä iso osa oli sosiaalidemokraatti. Sitähän ei lakkautettu fasistisena järjestöksenä ollenkaan, vaan valvontakomissio kielsi jatkamasta suojeluskuntajärjestön toimintaa sillä perusteella, että se oli sotilaallinen järjestö. Joo, mutta se oli laissa kielletty siis, että ei saa ylläpitää valtionjohdon ulkopuolella, siis vakinaisen armeijan ulkopuolella mitään sotilaallisia organisaatioita tai järjestöjä. Ja Lottajärjestö katsottiin siinä yhteydessä vain suojeluskuntajärjestön apujärjestöksi, että se kuului siihen samaan kategoria. Siinä ei viitattu mihinkään fasismiin eikä natsismiin. Kyllä siinä oli. Ehkä kansan suussa. Se on kansan suussa. Kato sitten, kun Moskovan salaiset arkistot avattiin, niin siellä oli luetteloituna joka ikinen Lotta Suomessa. Ja siellä luki vieressä sitten yhdessä sarakkeessa likvidoidaan tai sitten Siperiaan. No se on ihan oma asiansa, jos on ollut näitä listoja. Mutta siis varsinaisesti järjestöinä, niin tämä oli aika yksinkertainen asia. Eräitä järjestöjä kiellettiin suoranaisesti, siis ideologisin perustein, ja niitä oli muun muassa Isänmaallinen kansanliike puolueena. Niin, ja Akateeminen Karjala-seura ja sillä lailla, ja AKS, jolla oli omassa peruskirjassaan selkeä ohje, että se pyrkii suureen Suomen aikaansaamiseen, jonka rajat vedetään tuolta Vienanmerestä Laatokkaan. Että nämä olivat niin kuin tällä ideologisin perustein kiellettyä, mutta siis suojeluskuntajärjestön ja Lottajärjestön kieltäminen, se tapahtui pelkästään tämän artiklan perusteella, jossa ei sallittu muita kuin Suomen vakinainen armeija ylläpidettäväksi. Ja tämä oli yhteinen liittoutuneiden päätös. Siinä oli englantilaiset ja amerikkalaiset vastaavasti mukana. Vaativat sitä kaikilta. Tämähän liittyy myös keskustelu Suomen reserviupseerin liiton lakkautamisesta, jopa partiopoikajärjestön lakkauttamisesta, jotka kuitenkin sitten katsottiin, että ne ei kuulu siihen. Ne oli omia keskusteluja, valvontakomissio ei vaatinut semmoista. Muistan, kun mun anoppini alkoi pelätä silloin ja kiinnosti Hitlerin taistelun semmoisessa ruskeassa kääripapuissa narua ympäri. Kiinnosti sen liittyy. Se jälki, kun hän oli kuullut kaikkea. Siis tapahtui paljon asioita, että ihmiset piilottelivat tietenkin vanhoja kirjojansa ja ansiomerkkejänsä sun muita, jopa lusikosta posettiin suojeluskuntajärjestön merkkejä. Nämä oli omia siis harkinnan asioita, ei haluttu pitää niitä esillä, ei mikään laki kieltänyt, ja tämähän on aina vähän ihmetyttänyt, kun sanotaan, että ei saanut puhua jostakin. Ei semmoista kieltoa ole ollut koskaan. Se on ollut ihan omasta harkinnasta kysymys, mitä kuka puhuu mitäkin. Vain kielto oli sen niin kuin sotapropagandan jatkaminen, taikka sitten niin sanotusti fasismin ja natsismin myönteisten propaganda-asioiden tekeminen. Mitään muuta kieltoa ei ollut. Eli tämä on ollut kyllä sellainen, voisi sanoa, uskomaton legenda myöskin tämä, että ei saa puhua jostakin. Tästä jos sitten jatkamme tähän nykypäivään, niin ensimmäinen maailmansota ja sen pyörteet aiheutti silloin meillä
irtautumisen. Ja nyt sitten toinen maailmansota aiheutti meillä myöskin kaksi sotaa, ensin talvisodan, jatkosodan ja sitten vielä kolmantena Lapin sodan. Niin jos nyt syttyisi tavanomainen suurempi sota, niin voidaanko tästä vetää sellaisia mahdollisuuksia, että ylipäätänsä mikään valtio, joka sijaitsee tässä muinaisen Itä- ja Länsi-Rooman välimaastossa, voisi säästyä? No ensinnäkin kannattaa muistaa, että kun ensimmäinen maailmansota käytiin, ja sitähän sanotaan englantilaisella kielialueella vieläkin suureksi sodaksi, niin ei se ulottunut käytännössä Pohjolaan. Tanska, Norja, Ruotsi, kaikki pysyivät sen sodan ulkopuolella. Suomi oli siinä mukana Venäjän keisarikunnan osana, mutta Suomessahan ei ensimmäisen maailmansodan sotatoimia varsinaisesti käyty. Ja suomalaiset eivät joutuneet siihen sotaan mukaan muuta kuin vapaaehtoisena. Ja jotkut olivat tietenkin Venäjän keisarikunnan palveluksi, kuten Mannerheim, joka oli ollut jo 30 vuotta upseerina Venäjällä. Niin sehän oli aika harvinainen ja erikoinen tilanne, että jopa Venäjän keisarikunnan osana suuri yhtenäskunta, Suomen asukkaat eivät joutuneet osallistumaan ensimmäiseen maailmansotaan muuta kuin vapaaehtoisena. Ja niitähän oli sitten vapaaehtoisia molemmilla puolella tunnetusti. Niin tämä vaan muistuttaa siitä, että jopa niinkin suuri sota pysyi silloin aika lailla rajoitettuna. Toinen maailmansota alkoi selkeästi Saksasta ja työntyi heti Pohjolaan viimeistään siinä vaiheessa, kun Saksa valtasi Tanskan ja Norjan. Ja Suomen talvisota liittyi tähän samaan laajentumiseen Pohjolaan. Että silloin Itämeri oli hyvin keskeinen. Se oli suurvaltayhteenottojen alue. Mutta kylmän sodan ajastakin voidaan sanoa, että se jo alkoi painottua vähän etelämmäksi, niin että Pohjolla ei ollut pahimpia paikkoja. Taistelut käytiin kaukana Vietnamissa, Lähi-idässä, Afganistanissa. Kylmä sota pysyi kylmänä Euroopassa loppujen lopuksi ja Pohjolassa. Ja tämän päivän kriisialueethan ulottuvat pääpiirtein Välimereltä ja Mustalta mereltä Etelä-Aasiaan ja Kiinaan. Ne on ne varsinaiset kriisialueet. Nämä, mitä täällä nähdään ja mahdollisesti nähdään vielä paljon muitakin asioita. Muutama lentokoneen ilmatilaloukkaus pari kilometriä, niin nämä on aivan kevyitä pikkutapahtumia verrattuna siihen, mitä tapahtui kylmän sodan aikana isoissa puitteissa ja mitä parhaillaan tapahtuu maailmassa. Siis Suomi ja Pohjola ei ole mitään tämänhetkistä maailmanpolitiikan konfliktialuetta, vaan nämä on ehdottomasti reuna-alueita. Että en näe mitään erityistä syytä, miksi Suomi ei voisi edelleen pysyä varsin rauhallisena, ellei sitten tapahtu jotakin suuria yllätyksiä. Kylmän sodan aikanahan kaikki tiesivät, että jos Euroopassa alkaa suursota, siitä tulee hyvin todennäköisesti ydinsota. Ja silloin on kohtalaisen samantekevä, kenellä minkä puolella on, koska tuhot olisivat olleet niin suuret. Kaikki toimet keskittyivät siihen, että sellaista sotaa ei saa alkaa. Se oli myöskin Suomen puolustuksen päätavoite pysyä mahdollisen tulevan kriisin tai sodan ulkopuolella. Kukaan ei sitä takaa koskaan, mutta se on edelleen hyvä päämäärä. Tästä on tietysti hyvä esimerkki, että Suomen sodasta on kulunut jo 200 vuotta, että Ruotsikin on pystynyt olemaan sodan ulkopuolella näin pitkään. Joo, siis Ruotsi teki aikanaan sopimuksen, sitähän juhlittiinkin pari vuotta sitten Turussa. Turussa Venäjän keisari Aleksanteri I ja Ruotsin tuleva kuningas Bernadotte, kruununprinssi, sopivat keskenään, että Venäjä ja Ruotsi eivät enää tule sotimaan keskenään. Ja Ruotsi ei haaveile enää revanssia Suomen saamista takaisin.
Ja Venäjällä ei ole mitään intressiä lähteä sotimaan Ruotsia vastaan. Ja se on hyvin kestänyt 200 vuotta se sopimus, koska sitä ennen ne olivat sotineet edellisenkin vuosisadan aikana monta kertaa, ja ne oli kaikki sodat oli Suomelle erittäin tuhoisia. Eli tämä on yksi maailmanhistorian parhaiten pitäneitä sopimuksia, tämä Ruotsin ja Venäjän 1812 Turussa tekemä sopimus. Ja ruotsalaisethan ovat sitä tunnetusti hyötyneet kovasti. Ja hyötyihän Suomikin siinä mielessä, että Suomi oli seuraavat 100 vuotta aika rauhallinen, vakaa alue Venäjän suuriruhtinaskuntana, kun tämä Ruotsin ja Venäjän välinen sopimus päti edelleen. Kiitos, herra professori. Oli erittäin mielenkiintoista saada kuulla teidän asiantuntevia mielipiteitänne historiasta. Ja tähän meidän on hyvä lopettaa ja kiitämme.